Me sanotaan, ilmaistaan ja toivotaan niin kuin maailmalle, että mä haluaisin löytää sen suuren rakkauden. Mutta sitten viestitään koko ajan meidän arjessa, että silmät on siinä puhelimessa, kuulokkeet on tässä ja mun oma 100 deittiä plus sit kun tapasin Davidin, siis mun miehen siellä lentokoneessa, on yksi syistä, miksi me ollaan tekemässä Tukholmassa nyt eventtejä. Henkilöt niin saa chata PowerPointin kanssa sinkkuystävänsä lavalla. Ja me ollaan tulossa Suomeen nyt, jos saa mainita, Yrjön kadulle. Siis meillä oli 252 henkeä ensi illassa Tukholmassa. Meillä on Göteborgit loppuun myyty, meillä on siis Malmössä, Örebrossa. Ja mä uskon tähän, että kun itse markkinoidaan apilla kanssa, tässäkin on pieni haaste. Kun itse markkinoidaan, se on vähän, että mitä mä voin tässä voittaa. Että just itse nostetaan itseemme, niin kun kerrotaan jotain hyvää itsestämme. Mutta kun joku toinen pitchaa ja toinen sanoo, että jos sulla olisi ystävä esimerkiksi, ja sä sanoo, että hei, tämä henkilö on niin ihana, että ollaan tunnettu 20 vuotta toisemme, niin siinä kolmannen osapuolen suositus painaa painavammin. Ihmiset alkaa olla vähän myös kyllästyneitä näihin appeihin, koska siellähän on tosi helppo potentiaalinenkin ehdokas swipata ohi. Että appit antaa tämän laajuuden, mutta se ystävä tai se kasvotusten tapaaminen yleensä antaa ihan toisenlaisen syvyyden, kun siinä nähdään ensinnäkin, että miten tämä toinen henkilö kohtelee muita, miten hän puhuu muista, miltä se tuntuu, tunneeko itseni turvalliseksi. Me saadaan niin paljon toisenlaista infoa. Näihin eventteihin vielä, mitä tuossa Angela vähän kerroitkin, mitä te olette järjestämässä, niin onko tämä vähän samantyyppinen konsepti, kun on ollut myös olemassa tämmöisiä speed date-tapahtumia? Sanoisin, että se ero, että täällä on 100 henkilöä täällä huoneessa, ja tässä on nyt PowerPoint, niin kuin projektori tai niin kuin joku LED screen. Ja siinä seisoo se sinkku istuu siinä vieressä. Ja tässä on se ystävä, joka ehkä ei ole sinkku ollenkaan. Joku henkilö, vaan joka rakastaa omaa ystäväänsä. Ja se saa 3-5 minuuttia pitchata ja näyttää kuvia, jotain tekstejä. Siis ne on niin, se on kuin stand-upia sanoisin. Että se on niin huumorillista ja ihana. Ja viimeisellä slaidilla tai siinä on QR-code, jos on tämä sinkun yhteystiedot. Eli siinä voi olla puhelinnumero tai Instagramit. Eli 3-5 minuuttia napakka esitys ja sitten seuraava. Ja sitten ne tyypit siellä niinku publiikissa, ne skannaa sen koodi tai menee suoraan, että hei, saaks tarjota sulle oluen? Se on niin hauskaa, se on superihanaa. Ihmiset rakastaa tätä. Siis, kun käytetään sovelluksia, niin ollaan exposed niin monelle eri profiilille. Meillä on vaikeampi valikoida. Se toinen on, että me tullaan pinnallisemmaksi. Me katsotaan pituus, leveys, ulkonäkö, niin kuin ammattistatus. Eli se meidän elämämme rakkaus, se voisi olla siinä, mikä vähän niin kuin vahingoissakin lipsahti vasemmalle. Se voi olla Tommy,